Okei, ja sitten illan pääottelu, eli lukkapaini matsi, 20 minuuttia submissiona oli niin kuin kaikki muutkin, eli Tuomas Simola vastaan Ville Manninen, ja hieman miestä saavutuksista tästä puhutaan ennen kuin otetaan arvonsa raati antamaan mielipiteensä. Ville Manninen, kaikki on varmasti kuullut tarinoita miehestä, hän on pyörittänyt lähes kaikki vastaantulijat tatamillaan. Voittanut vapaattelussa Reza Madadin, ollut SM-taso perinteisen painissa juniorina. Nappannut vuonna 2007 hopea ADCC Euroopan Trialsissa. Voittanut tänä vuonna hopea veteraanien painonnosto SM-kisoissa. Ainoa mies Suomessa, anteeksi, yksi niistä harvoista Suomessa, joka on hypännyt suoraan valkoiselta vyöltä purppuralle Brasilian jiu-jitsussa. Nykyään ruskeavyöinen, vaikkei mies ilmeisesti vyöstä niin hirveästi välitäkään. Ja nyt sitten tosissaan haluaa lähteä vielä testaamaan, että minkälaista toi painiminen olikaan sitten. Tuomas Simolasta ei ihan hirveästi vissiin tarvikaan puhua, kaikki taitaa miehen ainakin maineeltaan tietää. Suomessa sinivöisenä voittanut Nogi-kisoissa lähes kaiken mahdollisen. Justiinsa oli tuolla M-kisoissa, mistä tuli 2 mitallia, tuli hopeata ja sitten bronssia. ADC-salikilpoja on pyörinyt pitkin Suomea ja tunnetaan fysiikasta aika hyvin, että vahva kaveri. Mut voi olla, että Manninen saattaa sitten vielä vähän fyysisempi olla. No niin, sitten lähdetään kyselemään arvoraatia. Otetaan Manonen ensin. Mitäs mieltä tästä matsista olet? No, tämähän on varsin mielenkiintoinen ottelu, sanotaanko näin. Ja ei pelkästään niin kuin herrojen niin kuin henkilöiden takia, eli itse pidän molempia äärimmäisen hauskoina hahmoina, niin kuin tuossa aikaisemmin JP:n kanssa puhuttiin kameratin takana, niin harmittavan vähän on trash talkia ollut tässä matsissa, koska potentiaalia siihen olisi ollut kyllä aika paljon, mutta sitä nyt ei ole tietenkään nähty tässä sitten kaikesta ennakko-odotuksesta huolimatta. Mannisen Villestä pitää mainita, niin sama kuin tuosta Varteisin Karista, että on myös lopettanut Demian Maia trademarkin giljotinilla, eli pystygiljotinilla on roikottanut Demian ja jalat ilmassa maasta, kunnes on taputuksen siitä saanut. Sai kuulemma elämänsä selkäsäännön sen jälkeen, mutta on kuitenkin napannut Demianista giljotini. Ja kun Ville nappaa päästä kiinni, niin se ihan varmasti pysyy se pää siellä kyllä. Ja tekee nimenomaan tosi väkivaltaisesti roikotusgiljotineja ja pääpuristuksia ja sun muita, että on kyllä niin kuin vahva ja hyvin lopetushakuinen kaveri. Et odotan tästä varsin viihdyttävää matsia, mutta yhtä kaikki olen veikannut tämän kyllä myös tasuriksi. Eli kumpikaan kavereista ei ole mikään helposti lopetettavissa oleva. Ja molemmat on äärimmäisen vahvoja. Ja saa nähdä, onko nuoruuden into vai kokemus sitten, mikä on valttia, mutta mä näkisin, että jos tässä lopetus tulee, niin se on Mannisen Ville ja se roikottaa Simolaa päästä. Jos Tuomas lähtee liian huolimattomasti viemään tonttia, niin kyllä sitten Manninen nappaa Tuomaksen pään siitä hellään syleilyyn ja nostaa jalat irti matosta ja siinä on sitten hankala ihmisen enää ollut. Mutta tasuri on mun veikkaus ja sanotaan, että ainakin niin kuin semmoinen pikkusen kipinöivä voimapaini on niin kuin ennakko-odotelmissa tässä matsissa. Että ei paljon niin kuin kikkailla niin sanotusti. Kumpa veikkaat, että lähtee sinne mattoon ensin? Jaa. Kyllä tätä on paljon spekuloitu, että kumpi sinne, että lähteekö sinne, vetääkö kaardin jompikumpi vai lähteekö sieltä ihan suutila vai mitä veikkaat? Jos jompikumpi vetää kaardia, se on Tuomas. Manninen ei kyllä vedä kaardia. Mutta mä uskon, että Tuomas yrittää nuoruuden innoissaan vie Mannisen kyllä tonttiin. Se tulee olemaan vaikeaa, mutta mahdollisesti lähtee sitä yrittämään. Ja jos sen hyvin tekee, niin voi totta kai saadakin Mannisen tonttiin. Mutta kyllä mä näkisin, että Manninen siitä kasan päällimmäiseksi menee, jos sinä ruvetaan niin kuin pystypainia vääntämään kilpaa. Vaikkakin Tuomas on viime aikoina käynyt kyllä Lahden Ahkeran vapaapainitreenissä paljon, että kyllä sieltä varmasti ne alasvienit on hiottu kovien jätkien kanssa kuntoon, mutta
Mutta kyllä mä luulen, että Manninen vielä siinä pystypainissa on kovempi luu. Mutta saa nähdä. Kyllä siinä niin kuin kovaa siinä ainakin puristellaan pystyssä ja katsotaan niille ennakkoasetelmat. Että uskoisin, että jos Tuomas saa Ville selälleen, niin Tuomaksella on hyvät saumat sitten viiekin matsia. Mutta 20 minuuttia on tosi pitkä aika, että kyllä sieltä niin kuin tilanteet varmasti vaihtelevat. Ja on kuullut, että Villekin on kovassa fyysisessä kunnossa ja treenannut 20 minuutin matseja varten. Et ei ole luultavasti sitäkään pelkoa, että kaveri olisi vanhoilla höyryillä ja kaasuttaisi sitten matsin alkupuolella. Et kyllä niin kulma kondis riittää tähän matsiin vallan mainiosti, joten kyllä siinä kova vääntö nähdään. No mitäs sen se Pietiläinen näkee tämän? Mä korostan, että tämä ei ole mun niin kuin oma ajatukseni, vaan mä toistan vaan yhden pitkällinen kamppailijan sanoja, kun hän totesi, että Ville Manninen vuonna 2004 oli se, mitä Tuomas Simola haluaisi olla 2014. Että Ville silloin aktiiviaikana oli kyllä sen ajan aika supermies kyllä niin kuin tekojen tasolla ja se ehkä niin kuin no, mutta se myös siellä puheiden tasolla on. Joo, oli ehkä myös melkein yhtä kova puheiden tasolla, mutta oli kyllä sitten kyllä myös lunasti kaikki jutut kyllä sitten matollakin. Tässä on potentiaalia tosi hyvään matsiin. Se miina, minkä mä näen, on se, että tämä saattaa mennä myös aika pystypainivoittoiseksi, koska kumpikin on aika hyvä pystyssä. Ville nähdäkseni parempi, mutta kumpikin on siinä hyviä. Kummallakin on hyvä alasvienin puolustus. Kumpikaan todennäköisesti ei vedä kaardiin. Ville ei varmasti vedä kaardiin, ja jos Tuomas ajattelee fiksusti, niin ei tule vetämään kaardiin. Eli se on niin kuin ehkä se ainoa riski tässä, mikä voi olla, että tämä saattaa jäädä vähän pystypainotteiseksi tämä ottelu. Mutta mä veikkaan kanssa, että tässä on tasuri on se todennäköisin. Juuri sen takia, että näistä kavereista kumpikaan ei kerta kaikkiaan viihdy selällään. Ja veikkaan, että jos siellä alasvientejä saadaan, niin sieltä kyllä sitten alasviety kaveri kyllä kimpoo niin kuin ääntä nopeammin takaisin jaloilleen. Eli se kaverin tontissa pitäminen niin kauan, että sieltä lopetus irtoisi, niin voi olla tällä kertaa liikaa. Todennäköisesti hyvä matsi, ainakin sellainen niin kuin, melkoinen niin kuin äijämatsi. Nyt ei niin kuin hienostella, mutta veikkaan tähän kohtaan tasapeliin. Joo, kyllä mäkin niin kuin jotenkin haistelen ja maistelen tässä semmoista tasurimahdollisuutta, että voi olla 20 minuuttia siinä ähistää ja pyöritään ja läpsitään, mutta voi olla, että ei niin kuin sit semmoista kumpikaan sitten niin kuin oikein lopetusta siinä saa toisistaan repästyä, että sitten vaan siinä tosissaan 20 minuuttia on, mutta kyllä niin kuin odotan mielenkiinnon, mitä tässä tapahtuu. Mä oon paljon kuullut tuosta Ville Mannisesta valitettavasti. En ole koskaan miestä nähnyt itse niin kuin kamppailevan lukkopainissa. Mä tietysti videoit nähnyt sitä hänen vapauttelusta, mutta en ole päässyt ihan niin kuin liven ääreen ottelevan. Niin tämä on semmoinen, mitä mä haluan odotan innolla, haluan nähdä, että tulee sitten kruunaamaan tämän kamppailun tai ottelun illalla. Mielenkiinnolla odotan ja varmasti tulee olemaan sitten tosi jännittävät paikat. Tässä on tämä ottelukortti. Minkälaisia vielä loppuajatuksia tosissaan tämmöinen submission only ilta? Mitä te tykkäätte koko konseptista? Ihan kumpi vaan voi aloittaa. No siis ihan päällimmäisenä se, että iso kiitos ja hatunnosto tapahtuman järjestäjille. Siis ihan todella makeita, että tämmöistä järjestetään ja se, että liput myytiin loppuun alta aikayksikön, niin kertoo, että tämmöiselle on tilausta ja tämä ihmisiä kiinnostaa. Että sitten kun päällimmäisenä se, että tosi makea juttu, että tämmöistä ollaan taas järjestämässä. Joo, kyllä mä oon samoilla linjoilla. Primates osoitti sen, että Suomessa on tilausta
tämmöisille kovatasoisille superfight-tapahtumille myös lukkopaan jujutsu-puolella. Ja tämä on tosi tehty myös sitten niin kuin kulurakenteelta yleisöystävälliseksi, eli liput on kohtuuhintaisia. Valitettavasti tästä ei ilmeisesti ole minkäänlaista striimiä tarjolla, mikä on kyllä harmi paikka, mutta niin ehkäpä nämä ilmeisesti kaikki videoidaan ja sitä kautta saadaan myös sitten jakoon ja näkyville ne matsit sitten kaikille kansalle. Superhieno juttu, että näitä tämmöisiä järjestetään ja mahtavaa, että se on myyty loppuun. Suomalainen jiu-jitsu-kansa on kuitenkin kasvava eliö ja se näyttää tällaisikin asioissa kyntensä, että nämä asiat kiinnostaa ja niitä kannattaa myös jumpata sitten isommassa mittakaavassa. Ja mä olen pikkuinen tuolla aallana, että tapahtuma on sen verran suosittu, että takakurssitus kakkonenkin voisi olla mahdollinen, niin nyt tämmöiset molempien miesten tärpit, mikä olisi semmoinen superfight, minkä te haluaisitte siellä nähdä? Otetaan vaikka Jaana-Pekka Pietiläinen ensin. Nyt hyvä kysymys, en tiedä osaanko näin lonkalta sanoa, mutta kyllä oli se urheilullisesti perusteltua tai ei, niin raskaampien painoluokkien ottelut tuppaa kiinnostaan, ja sen takia mä taittasin, että mä siihen parin toiseksi osapuoliksi ottaisin kyllä Ilkka Oudan, koska hänet moni haluaisi nähdä ottelemassa ja siihen joku toinen liharekka sitten kylkee, vaikka sieltä jostain pääkaupunkiseudun salilta, niin paikallista yleisöä kiinnostava. Tai sitten Ilkka Outa Perttu Tepponen, joka vähän jämähti siihen päitten yhteen kolahtamiseen ja iso haavaa, eli siinä olisi ehkä mielenkiintoinen ns. Revanssi Ilkalle, se voisi olla tosi mielenkiintoinen ottelu. Ehdottomasti, hyvä ajatus, Ilkka Outa Perttu Tepponen, niin hyvin vahva. Hyvä vaihtoehto ja ehkä sitten siihen joku hieman en sano teknisempi, mutta sanon vielä teknisempi ottelu sitten puvun kanssa vaikka kevyemmistä painoluokista, niin toinen pääottelu, niin siinä voisi olla jo vähän reseptin alkua. Olisiko mahdollista, että Janne-Pekka Pietiläinen esiintyisi takakoristuksessa? Kyllä, mä näitä kommentointeja teen mielelläni jatkossakin. No, mitäs ketäs Janne Maananen halusi nähdä? No toi Ilkka Outa Perttu Tepponen on kyllä, rupesi välittömästi kiinnostamaan noin niin kuin otteluna ja ykkönen, että siellä olisi kiva nähdä, niin olisi Riku Hapulahti, joka on ton Jesse Vuorion tavoin tämmöinen nuori nouseva kaveri. Hapulahtihan ruskeavöinen kaveri tällä hetkellä, vissiin samaa ikäinen Vuorion kanssa. Sieltä voisi löytyä kivaa ottelukumppania Hapulahdelle. Näin jos mennään Suomi-Suomi-matseilla. Sitten jos mennään, niin jos jostain takakuristus saa yhtäkkiä lottovoittoa ja ruvetaan kisaamaan sitten kansainvälisistä rahoista, niin kyllähän sieltä sitten ulkomailta löytyisi. Gabby Garcia vastaan Venla Luukko, niin sitä odotettiin mundiaaleihin, mutta ei nähty vielä näissä mundiaaleissa. Se olisi mielenkiintoista. Mutta suomalaisten matseista, niin ehkä Hapulahti olisi semmoinen, kenet mielellään näkisi siellä. Joo, siellä se, siinä se olisi. Gregor Forssell on tietenkin aina mahtava veto. Ehkä Hapulahti vastaa Forssell, siinä olisi suurin piirtein samat painoluokatkin melkein. Mä heitän tämmöisen villikortin, kun täällä näitä vapauttelijoita on, niin musta olisi tosi siisti nähdä, kun tämä ei ikinä tule tapahtumaan. Vapauttelukehässä, niin olisi ihan kiva Anton Kuivanen vastaa Niko Puhakkaisia siistinä sitten vaikka tuolla mökläämässä, mutta ehkäpä joku tämmöinen sitten. Mutta hei, miehet, kiitoksia tästä ja tosissaan kaikille katsojille, valitettavasti tapahtuma loppuun myyty, niin sinne ei enää voi pyytää ostaa lippuja, mutta kaikille, ketkä osti liput, niin nähdään lauantaina sitten Korsossa takakuristuksessa. Os.